Juu, moro ihmiset. Mulla on semmonen jännä tilanne itseasiassa nyt, että tää on siis tosi rare. Että mä ihan niinku vapaaehtoisesti lähden tänne pihalle. Ja mä siis, koska mä inhoon sitä, että YouTubessa on siis kuvattu videot sillä lailla, tiettäks te, että se puhelin on sillä lailla, ettei se ole tämmönen, niinku, millä tätä nyt sanotaan, vertikaalinen tää kuvakulma, mutta se on vittumaisen pitää tätä puhelinta kädessä tälläin. Mut mä en halua pitää puhelinta pystyssä, kun se video näyttää ihan perseeltä sit silloin, kun sen laittaa sinne YouTubeen. No ne heti lähti vainot tulille, mut joo. Niin tuo, no mähän näen se tostakin, että tuleeko sieltä takaa ketään, ja turhaan mä taakseni katon ihmisen apua. Mut siis tuo, se syy miksi mä lähdin nyt siis kävelemään, kuvitakaa kävelemään, mä en edes ottanut pyörää. Niin mä lähdin siis ihan sen takia tänne, koska siis mä voin sanoa, että mä olin siis ihan mielenkiinnolla, kun mä tein sen koko karvakappaleeni sinne. Niin mä sit kun mä halusin siis katsoa mun YouTube-analyytikkaa, kun mä en yleensä siis katso sitä, kun mua ei kiinnosta mun YouTube-statsit pätkän vertaakaan. Että katsotaanko niitä videoita vai eikö niitä katsota. Ja varsinkin kun mä teen noita mun psykedeellisiä niinku tommosia edittivideoita, ne on kaikkea tommosia ihmeen randomia paskaa, niin sit niitä katsotaan niinku vielä vähemmän. Mut kun mä teen ne lähinnä siis ihan sen takia, kun mä haluan niitä tehdä. Ja se on vaan tää pelkkää plussaa, että jos joku muukin niistä tykkää, mutta tätä puhelinta on kyllä itse asiassa aika veemäistä pitää tällä tavoin. Vaihdetaan kättä oikeeseen. Niin mä siis päätin, että mä lähden nyt, korvapaita, mä lähden nyt siis ihan ihmisiä mun kanssa. Mä lähden siis ihan se. Oi voi, en mä pysty puhumaan, kun täällä on ihmisiä. Joo, ne varmaan kattoo, että joo, tai noin ei oo kuulet nyt, joka on kauhean tein normaali poika tuo. Joo. Mut, niin. Mä en koetanut saada sen asian sanottua, mitä mä tahdoin siis sanoa. Heti kun mä vaan koen, että se on, mä pystyn sen sanomaan, kun sosiaalinen ahdistus vaivaa niin kamalasti. Onpas täällä paljon ihmisiä. Olikohan se sittenkin virhe olla mennä tänne kävelle? Saatto olla. Jos varmaan pitänyt ottaa se pyörä. Ne ei tarvii elää pelossa niin paljon. Mutta siis niin, mä katsoin sitä YouTube-analyytiikkaa, ja kun mä tein sen mun korvakappaleen, niin mä halusin siis ihan katsoa, että paljonko mä olen niinku itse grindannut sitä tunee. Koska mähän siis tein sen takia, kun mä halusin tehdä, ja mä tykkään siitä. Ihan vitsillä siis tein sen. Niin sit mä katsoin sitä analyytiikkaa. Niin mä vakuutan, että siis, voi ihmiset, että ne statsit, mitkä sinne oli tullut, ne oli ihan mun, mut sit täytyy just päättää siis sitäkin, ettei kuvaa muita ihmisiä, kun mä en halua häiritä kenenkään elämää täällä. Se on, ei oo kivaa, että kuvataan muita. Tuosta just pari tyyppiä äsken näkyy, mutta niiden selkä näkyy, niin se oli ok, kun ei naamaa näy. Kun mä siis tietenkään halua ketään muuta kuvata. Ei se ole ok ollenkaan, että kuvataan muita ihmisiä täällä. Niin, eli sen kun mä nyt sanon tämän asian, niin mä olin tuo, oliko mä nyt 7 tuntia, siis mä vakuutan, että se oli ihan soolokrindiä, kuunnellut sitä tunneen sitä korvakappaletta. Nyt mä totesin, että nyt täytyy he varmaan lähteä oikeasti tänne pihalle. Pihalle, ettei vallasit unohdu, et hei oikeenkin maailma on olemassa. Niin sen takia mä nyt lähdin tänne kävelemään. Enkä ottanut edes pyörää. Totta kai mulla on nää luurit mukana, jos alkaa liikaa pelottamaan. En tiedä, kuinka pitkän reissun mä tästä nyt teen. Ja sitä paitsi kun ennen kuin mä uppaan tän videosti, niin mun täytyy varmaan katsoa just puhelimelta vähän sitä, ettei tässä nyt näkyisi sitten kenenkään muun ihmisen naamaa sitten. Et
Yleensä mä vaan lyön tämmöset kaikki ulkoiluvideot niinku suoraan vaan sinne tuubaan. Tällänsä kaikki videot mitä mä kuvaan, niin mä lyön ne vaan suoraan sinne tuubaan. Mutta kun mä oon nyt täällä pihalla, niin katson vaan sitten nopeasti tästä luurista ehkä jossakin tuossa varjossa, että näkyykö siellä ketään muita ihmisiä. Ainakaan kasvoja ei saisi näkyä. Tää on niin outoa. Outoa just kulkee täällä, kun tulee ulos niin kuin hikikomerosta, niin kulkee täällä niin kuin yksinäs. Se on aika jännä fiilis, varsinkin jos on lopannut jotain korvakappaletta 8 tuntia putkeen. Niin kai se oli ihan järkevää. Järkevä valinta sit meikäläisen osalta vähän lähtee tänne pihallekin, ettei vallan unohdu, että miltä se oikea vaima näyttää. Mut joo. Mitä mä nyt olinkaan sanomassa? Niin siis se on nyt nykypäivänä muuta tosi harvinaista, että mä lähden niinku ihan vapaaehtoisesti. Vapaaehtoisesti omin päin, varsinkin yksinään tänne pihalle. Niin ehkä sit sekin on niinku semmoisesta jonkinnäköisestä toipumisesta merkki. Mä ihan omin päin lähdin tänne nyt vapaalla omalla tahdolla, niin eikä mulla ole edes se mun hikkukammo nyt mukana täällä ollenkaan. Se on tosi harvinaista siis nykypäivänä, että mä lähdyn tänne itseni altistamaan tänne pihalle, koska mua ei kiinnosta olla täällä yhtään, kun mulla ei ole mitään tekemistä. Eikä mitään tarkoitusta olla täällä. Ja tällä hetkellä mua ei kiinnosta alkaa taas grindaamaan uudelleen sitä liikuntaakaan. No, en tiedä. En mä oikeastaan edes tiedä, mitä mä täällä tällä hetkellä edes oon tekemässä. Se tässä onkin mielenkiintoista. Ei muuta mitään tekemistä ole, miksi mä olen täällä. Varmaan sit sen takia, että ei unohdu tää, että tämmönenkin maailma on. Tai sä tunnistit mut! Kaikki mut tuntee vai? Jauno, moro moro! Naurettavaa, joku tunsi mut. Ei vitsi. Voi hemmetti. Oi voi. No, varmaan tää on hyvä sit lopettaa. Hei, jumaroo.